Myslím, že to stalo lingvista, bude mkávat. No ne, nic. Redissä liian kova ääni, mä en kuule Jermu. Noni. Tääkö on meidän haittiin musiikki? Shut the fuck. No ne. Mikä alkaa back open. Boom. Tehdään ekla 10 back. Jos ollaan tarpeeksi kuvalla tänne. No nyt, nyt tulee back. Tähän, holy me saatiin 2-5. Tää on muuten yksi asia, mikä vaan heti sano. Jos sä saat yhden 5 tähden hahmon per 10 pulli, se on onnekasta. Ja? Jos sä saat yhden 5 tähden hahmon per 10 pulli, mm-hmm. se on hyvä. Jos sä saat etekasta 2. Joo. Bro. Hei, mä oon Imus. Hei. Tästä ei tullu mitään. Mä oon Imus, sä tulee. Tää on mä oon Imus. Yks pistä? Mä lasken sormillani, koska mä en osaa. Okei, Demon Hunter, tää on erikoishahmo. Nää on 4 tähden, niin näistä on 5 tähden variaatiot, mutta ei oo yhtä hyödyllisiä. Tässä on juuri, tässä on 4 tähden versio ja 5 tähden versio. Se käy silti siis, se on yhtä arvokas 5 tähden, mutta sitä ei voi tehdä 10 tähden rooli. Ah, Heart Watcheri. Mä tarvin tänne, tää on eliittihahmo. Tää oli vika kopio, minkä mä tarvin sitten. Nice. Ainakin se on saatu nyt. Mä nyt joudunkin laskeen, jotenka mä luon. Ah, 2 tähden, nice. Pokkers. Imi. Ihan mitä vaan mä oon Imus. Ei mitään. Oh, wow, what the fuck? 4 viittä tähteä, okei. Okei, me saatiin 4 tähteä yhdestä. Oh, mä katsoin, että 3, siellä on 4. Mutta... ei huono. Joo, täs voi olla esimerkiksi, että tossa on 4 tähden. Ja mennä sit se, että sehän 25 noita. Sullahan on kohta 25. Se arvio meni alakanttiin. Taas. Mä tarvin tähän. Nää molemmat kanssa. Nää on taas eliittihahmoja verrattuna noihin perus. Ah! Tossa on muuten, siinä on luku 100. Niin se tarkoittaa, että siinä on 2 noita samaa hahmoa, eli 2 tähteä. Okei. Tää on actually itseasiassa aika perhana hyvä tuuli. Ei oo tullut. Onhan tossa tällainen pieni animation, tuolla tulee tällainen paskaporkeus. No on se, mut se on erittäin pieni. Ja toi popauttaa toi laatu. Ah, taas Heart Watcheri. Mä en tarvi enempää näitä. Ton... oliks Heart Watcheri? Hold up, sen pitäis olla mun tietääkseni. Joo, se on 0.2 hahmo. Se on ainoa 0.2 hahmo, mikä tällä hetkellä on tullut. Teknisesti Garuda siis pitäisi olla myös 2. 3. Mitä helvettiä? Muistetaan, Jarja ei tuu Garuda, oh. Okei, 2 tähteä. Molemmat eliittejä. Näin, sitten meillä on vika pulli tästä ekasta vaiheesta openingia. No ne. Ei tullu. Ja sit me mennään tokan vaiheeseen. Boom. Aha, meinaa. Joo, tää tokan vaihe on replace-vaihe, eli mä laitan tän tähän. Ja mulla on 6500, eli mä voin 65 kertaa tehdä, tää ei oo se hahmo, mutta on silti eliitti, niin sä voit vaihtaa 5 tähden hahmo johonkin toiseen. Samasta no, saman tien. Okay. Joo, ja se on, what the fuck, mä saan 2 eliittiä. Ei Demon Hunter. Mulla alkaa loppuun ne samarin 5 tähden hahmo. Ah, se tuli! Garuda. Poggers! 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 No, se yksi tuli. Hei, mä oon Imus. Hei, mä oon Imus. Se yksi. Mulla alkaa... fuck. Mulla actually alkaa loppuun nää random... Mä vaan kutsun nää kaikki. Mä nyt jo uskon, että mä tuun käyttää nää kaikki, mitä mulla on. Saanko mä kutsun nää kaikki? Loho. Tää on... vittu 4 Heart Watcheri. Actually, what the fuck? Ah! Olivia! Oh shit!
se hyvä. Tää on se, mitä mä haluun toisikseni tehdä. Tää on eka, mikä mulla ei on tästä hahmosta. Mulla ei oo ennen ollu ees tota koko hahmo. Joku furris. Älä kutsu mun Forest Factionia furriiksi. Ah, what the fuck? Mä oon saanut ton saman jätkän 4 kertaa putkeen. Ah, Oberoni. Okei, no siinä on 1 kopio. Oberon! Oberon! Oberon on 1 noista 0.2% hahmoista. Oho! No näis, lisää gruut. 5 tähden hahmot muutettu actually hyödyllisiksi sellaseksi. Ah, what the fuck? Toinen Olivia, okei? Okay. Ah, purr. Jumalauta, älä kutsu sitä. You are unforgettable. No what the fuck, mä saan niin paljon gruuta nytte. Sitä ainakin on tulossa. What the fuck? Bruh. 2 gruuta. Mä saan toinen Garuda, mitä vittua? Mitä vittua? Mun käs. Helppo vaan olla. Armeijan gruuta tää, et sä näin paljon tarvi gruuta. Eikä äsken okay, voi esittää sit vaan yhden. Fuck! Hold up. Nyt tulee ainakin se asia, mitä mä tuun rakastaa näky. Nyt on tota kaikki tää fat lootti, mitä tuli. Mhm. Mennääs. Garudat. Summonataan kaikki 4. Mm-hmm. Oh shit, mulla on suora line vaan pelkkää Garuda-kopioita. Togers. 8. Ei. Mistä sä saat nyt repästyä yhden tommosen vielä? Ei mä tetkun! Oh! Mitä? Mä pääsen nostamaan tuolta yhden Garudan. Jout, mä just tajus yhden jutun. Tullaan tekemään eka kerta, kun Jare tekee tän. No, nyt ei oo hyppämässä. Me muutetaan. Mulla on tasan 9 näissä. Me tehdään tyhjästä. Suoraan 15 tähtinen Garuda. Se muuttaa ihon väri. Se ei oo se tärkeä. Yes. Pääsen vihdoinkin vaihtoon. Boom! Piiki! Ja nyt mulla on 2 niitä. Ah! Hyvä. Se on hyvä. Nyt on hyvä. Yo DJ, put a nigga back to the record baby and give me this shit right now.